Hei! Moni ajattelee, että matkailu on nykyään kallista ja hankalaa. Todellisuudessa pienillä valinnoilla voi säästää paljon rahaa, välttää turhaa stressiä ja tehdä matkasta huomattavasti sujuvamman. Kokosin tähän videoon muutamia käytännön matkavinkkejä, joista on ollut hyötyä myös omilla matkoillani. Mukana on vinkkejä esimerkiksi lentoihin, majoitukseen, turvallisuuteen ja matkakulujen hallintaan. Osio 1. Säästä lennoissa. Halvat lentovinkit ja äkkilähtöstrategiat. Vinkki. Mieti, haluatko käydä 2 maassa yhdellä reissulla. Esimerkiksi Wien ja Bratislava ovat lähekkäin. 2. Turvallinen huoltoon matka. Dokumentit, vakuutukset ja pakolliset todistukset. Vinkki. Pidempikestoisessa matkassa pidä 2 luottokorttia mukana, jos toinen sattuu lakkaamasta toimimaan. 3. Suunnittele fiksusti, näin säästät jo ennen lähtöä. Vinkki. Hyödynnä tekoälyä matkasuunnittelussa. Saat suunnitelman, missä käydä eri päivinä ja saat kohdevinkkejä. 4. Edullinen majoitus, hotellit, Airbnb ja parhaat tarjousniksit. Vinkki. Airbnb-majoitus paikallisessa kodissa voi olla hotellia edullisempi, mutta ei aina. Vertaa. 5. Paikan päällä. Liiku, syö ja koe kaupunki budjetilla. Huomioi sääolosuhteet kohdemaassa. Esimerkiksi marras-joulukuu on paras aika suomalaisilla matkustaa Thaimaahan. Australiassa on käänteiset vuodenajat. Kun Suomessa on talvi, niin Australiassa on keskikesä. 6. Pidä kulut kurissa. Rahankäyttö, budjetointi ja pitkän reissun säästövinkit. Vinkki. Majoitu ilmaiseksi. Ryhdy talo- tai lemmikkivahdiksi, jolloin saat koko talon käyttöösi. Tässä oli muutamia maistiaisia matkavinkkeistäni. Jos pidät käytännönläheisestä budjettimatkailusta ja haluat lisää hyödyllisiä vinkkejä eri matkakohteisiin, voit tilata kanavan ja käydä lukemassa lisää blogistani www.enemanelakkeella.fi. Tilaa myös ilmaiset plus 50 käytännön matkavinkkiäni. Linkki löytyy videon kuvauksesta.